Moikka! Tänään on tammikuun 11. päivä ja tämä on 11. video. Tänään mä teen vähän tämmöisen lyhyemmän videon, koska 11. tammikuuta on mun äidin syntymäpäivä. Ja mä halusin käyttää suurimman osan ajastani tänään äidin kanssa olemiseen. Tulin tänne nuoruuden kotiin ja kuvailin vähän tässä pihassa, kun äiti laittoi kynttilöitä tuohon pihaan noihin lyhtyihin. Näytti niin ihanalta, kun on lunta ja kynttilät lyhdyissä. Tosi hienon näköistä. Tykkään tosi paljon. Ollaan ihan kaikessa rauhassa äitin kanssa tänään tehty ruokaa ja käsitöitä ja katteltu telkkaria ja keitelty kahvia ja herkuteltu. Köyhällä lapsella, kun ei ole varaa mitään ihmeellisiä lahjoja äidillensä tuoda, niin sitten annetaan sitä omaa aikaa. No kyllä mä toin äitille myös 2 nippua tulppaaneja, koska tulppaanit on aina ollut äidille semmonen suosikki synttärijuttu. Laitettiin ne myös tommoseen maljakkoon, jonka isä on äitille ostanut 30-vuotislahjaksi. Siellä ikkunasta heijastui mun äiti, joka kaatoi maitoa kahviinsa. Muutama tommonen pikkunen rassukka sitten pääsi juomalasiin olohuoneen puolelle. Tähän loppuun voitte nyt sitten laittaa runsain mitoin ihanat synttärionnitteluviestit ja tarinat mun äidille 65V.